Oikein hyvää päivää taas kaikille, se on Make Gamer täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Meillä olisi testivideota. Tällä kertaa testi koskee Pepsi Max Lime. Eli siis tämmönen pullo. Ihan basic. Mitä nyt pullolla antaisi ehkä? 7 miinus. Ei niin hyvä, 6,5. Joo. Avataan korkki. Haistetaan. Haisee tosiaan Pepsille. Yllätys, yllätys. Ja kyllä tässä on pieni limen vivahde on. Hajolle mä antaisin vaikka 70 plus. Sitten se vielä se tärkein ehkä, että se maku, että ostaako toiskin vai ei. Ja suositteleeko teille vai ei. Muuten aika lailla perus Pepsi. Mutta tässä on kuitenkin lime vivahde jälkimaus. Kyllä mä suosittelen 2 € tämmönen maksaa mun mielestä. Tai vain 2,10 €, mutta siis 2 € kantis kuitenkin. Eli mitä mä nyt loppuarvosena sanoisin tästä? Suosittelen teidänkin ostaa. Tosi hyvää. Ja plus sanoa vielä se limen vivahde siihen. Joo. Teikä siinä. Kiitos kun katsoit. Kommentoi alas jotain mukava. Heitä peukku videolla. Kiitos muutamasta uudesta tilaajasta. No joo. Eiköhän tää video kuitenkin olisi tässä. Tavataan seuraavassa. Se olisi. Moro.